No niin, morjesta. Tervetuloa taas lämpötupeen. Ollaan täällä Piisolimafian Kaitsu ja Jannen kanssa ledivalo hommissa. Pimeydessä. Kyllä. Ennen kuin ledit rupeaa palaa. Niin, kyllä. Nyt meillä tuossa tuo yksi ulkovalo jo tuossa tohottaa. Ja tässä tosiaan voitaisiin käydä katsoa tuossa nurkalla, niin tässä on tämmönen, kun kävellään tuohon lähemmäksi, niin pitää syttyä valot. Niin käydään myös testailemaan, että syttyypikö ne. Tuo on niitä. Vielähän kaikkia pihavaloja ei olisi asennettu. Niinpä. Joo, tässä on niinku kolme on asennettu ja parit on vielä tulossa. Se kunhan raksaprojekti etenee, niin saadaan kaikki valot. No niin, sieltähän ne sykkä valaisimet toimii. 80 asteen tunnissa. Niinpä. Kyllä, ja kuulemma ottaa lämmöstäkin nämä, että noniin. Että vaikka kuinka yrittää hiippailla, niin jää kiinni. Nyt olisi hyvä laittaa riistakamera tuohon, kun joku elukka juoksee tästä ohi. Kyllä. Joo. Näkis hirve ilme. Niinpä. Karhut. Onko riittävä? Mennään se näkee tehdä. Jees, lähdetäänkö me katsoa sisältä, että miltä siellä näyttää? No lähetään. Mennään kokka. Pääsitköhän muuten hiippailemalla silleen tänne näin. Seinän verran. Jäi kiinni. Katja. Aika lähelle pääsee, mutta... Jees, lähdetään katsoa sisälle. No niin, täällä on nyt vielä tää perinteinen raksavalo päällä. Kyllä niillä on pitkään pärjätty. Joo, ja... Tarviiko edes testata noita ledejä? No kyllä niitä voi silti testata. Mites paljon meillähän on tässä niinku tuplat, mitä normaalisti isketään, eikö se näin nyt ole? Joo, niinku paloteho on niinku tuplasti mitä normaalisti. Että tossa voidaan kohta vähän testailla, että mikä se normaali valaistus olisi tämmöiseen niinku halliin. Mm. Ja sitten Bisonin Mafia halli. Niin, tässä halli on aika siistiä, nää lähtee tälleen itse. Ja? Tosi kätevä, valomies voi sitten. Ja näissä ei ole ollenkaan pattereita sun muista. Tää lataa itsensä tästä, kun näitä kliksittelee. Tää uskomatonta. Hämmentävää. Mm. Tai sitten täällä on patteria, näitä ei voi purkaa. Mutta Kyllä. Kokeilepa itse, että no minä. Lähteekö ne päälle. No niin, otetpas nyt. Meenkö tähän vai tuon? Saat päättää itse. En kuvaa. Otetaanko tähän? Pitäisikö sammuttaa tuo, että... No niin, sammutetaan. Nyt lähtee... Puff. Ja tuo takalajasta vielä. Noo! Puff. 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 Jees. Sitten tässä oli vielä vähän säätä, elikkä niin... Tosta, jos, tähän, joo. Joo, no, ne taitaa olla täysillä nyt, niin siitä saa vähän himmattua vähemmäksi valoa. Joo, nyt voi. Tämmönen olisi tyyliin varmaan, jos nuo sammuttaa pois. Tämäkin vielä riittäisi. Mm. Kyllä. Niin. Me... Kyllä. Tämä on varmaan normaalia. Tämä on semmoinen normaali hallivalaistus. Joo. Ja. Ja sitten kun lähdetään kuvaamaan Piisonin Mafia seuraavaa elokuvaa, niin sitten voi. Sitten on tämä. Kyllä. Nyt on niinku täydet tuon. Joo. Sitten tuolta vielä lisää. Tuolta. Joo, tuo on muuten kätevä nyt, kun sä voit tuolla takataskussa vaikka olla toi kuvausten aikana, niin voit sieltä sitten säätää aina vähän paloja. Niinpä. Ja tosiaanhan tässä on niinku suunnilleen se sähkönkulutus on suunnilleen kolmasosa siitä, mitä niin kuin normaali hehkuvalaisimella. Että me katsottiin, että 1350 wattia, jos ne on täysillä, niin on se kulutus. Eli laskettiin, että suunnilleen euron päivässä saa menemään niin kuin täydellä teholla. Niin, jos huottaa kaikkia. Niin. Kyllä. Ja jos olisi normivalot, niin se olisi 3 euroa per päivä. Joo. Tässä tapauksessa. Että no. Niin, ja se on myös sitten ympäristöystävällistä, että ei. Kyllä. Ja toi oli niinku 8 tuntia päivässä, että tietenkin jos pitää pitempään, niin sit se on niinku enempi, mutta... Miten firmat varmaan vaihtelee aika paljon ledeihin? No, siis kyllähän kaikki menee siihen, että siinä oikeastaan niinku... Tietenkin se energiasäästö yksi, sitten toinen on työturvallisuus.
Eli moni haluaa niin kuin enemmän sitä valoa. Että yleensä ne hekkulampuviritelmät on vähän semmoisia. Ja sitten kolmas on niin kuin paloturvallisuus, että kuulemma palotarkastajatkin mainitsee välillä, että voisi tota vähän niin kuin vaihtaa vähän turvallisemmat valaistukset. Aivan. Minä laitan tämän takaisin seinään, ettei hukka. Nipsnaps. Nipsnaps. Ja sitten näihin saa tietenkin erilaisia, noita ohjelmointeja voi nykyään tehdä vaikka minkälaisia, että saa vaikka joka toiseen valon. Ja joo. Saa tulla valot välkkymään, silleen disko. Todennäköisesti senkin saa. Meillä oli kerrankin yksinkertainen, haluttiin vaan toinen puoli ja toinen puoli palaamaan, että on sellainen selkeä. Kyllä. Ja sitten näitä voi vaihtaa, jos haluaa, niin ohjelmoida silleen, että se on niinku vähän eri puolihallista. Vaikka näin pitkittäin. Joo. Pitkittäin puolet ja puolet. Ja sitten tuollahan on tuo vielä, tota, jos haluaa liiketunnistimella toimimaan tossa, niin sekin onnistuu, mutta... Me kyllä voidaan suositella näitä ledejä. Me ollaan näitä nyt vähän tässä lärpätty, niin tää on kyllä hieno. Kyllä. Ja semmoinen erikoissuositus, että nämä ei oikein sutteroitunut missään tota nopeudessa. Eikö sä mikin testannut nää? Joo. Eli nämä on yleensä se loisteputkivalo, niin se väpäättää. Joo. Silleen siellä ei voi oikein kuvata, että me ei olisi oikein voitukaan mennä siihen vanhaan. Jees. Ei muuta kuin jatketaan seuraavalla kertaa ja tota, kiitoksia. Joo, kiitos sinulle. Kaitsulle ja Jannelle. Niin. Ei muuta kuin isompaa hallia tekemään. Todella, sitten seuraavan muutaman vuoden päästä taas päästä miettiä, että mitä sitten keksitään. Joo, katsotaan mitkä lämmitysmuodot ja valaistukset. Sinne tehdään sitten se erillinen disko, sitten tarvitsee vähän jytkympää. Kyllä. Värivalo. Jes. Ei muuta kuin seuraavan tupeen, niin se on moro. Moro. Noin.